Auringon UV-säteet aiheuttavat ihon punoitusta, palamista, ruskettumista ja ihon vanhenemista. Ihon ruskettuminen itsessään on jo merkki solutason vauriosta ja on ihon suojautumismekanismi auringon UV-säteitä vastaan. Pitkäaikainen auringon UV-säteilyaltistus ja toistuvat ihon palamiset varsinkin nuoruudessa ja lapsuudessa altistavat ihosyöville. Ihosyövät voivat näkyä ihossa punoittelevina, karheina, ihottuman kaltaisina läiskinä, ruskeina tai tumman mustan puhuvina kirjavina läiskinä tai kohoumina tai ihonvärisinä ja punoittelevina verestävinä näppylöinä. Auringolta suojaudutaan välttämällä keskipäivän aurinkoa ja hakeutumalla varjoon. Käytä suojaavaa vaatetusta, päähinettä ja aurinkolaseja. Suojaamattomat ihoalueet olisi hyvä rasvata aurinkosuojavoiteella, jonka suojakerroin on vähintään 30 Suomessa.